Pitäisikö erilliset musaluokat lopettaa? No, Helsingin kaupungin päättäjät suunnittelee nyt tällaista. Siis, että esimerkiksi musa- ja liikkapainotteisia luokkia ei enää jatkossa olisi, vaan nämä oppilaat olisi samoilla luokilla kaikkien muiden kanssa. Mut miksi tämmöinen muutos tehtäis? No, tutkimusten mukaan noille painotetuille luokille päätyy useimmiten oppilaita esimerkiksi semmoisista perheistä, joilla on enemmän rahaa. Ja moni päättäjä näkee tämän epäreiluna. Nämä päättäjät uskoo, että reilumpaa olisi, että luokalais oppilaita mahdollisimman erilaisista perheistä. Ja että luokan oppilaat olisi kiinnostunut eri asioista. Näin kaikilla olisi yhtä reilut mahdollisuudet oppia koulussa. Kaikki ei kuitenkaan pidä tästä uudistuksesta. Kouluissa on oltu esimerkiksi huolissaan siitä, että voisiko sit vaikka ton musan opetuksen laatu laskea. Mitään päätöstä ei ole vielä tehty, mutta mitä mieltä sä oot tästä?